tämä esitys oikeastaan vastaa kysymyksiin, että mitä hyötyä siitä rokottamisesta ja laajamittaisista rokotuksista on ja miksi me rokotamme ja miksi meillä on se rokotusohjelma. Ja rokotuksethan ovat maailmanlaajuisesti heti ravinnon ja puhtaan veden jälkeen tärkein tämmöinen terveyteen vaikuttava tekijä. Ja ennaltaehkäisenä toimenpiteenä se rokottaminen on yksi niitä kustannusvaikuttavimmista toimista, joilla voidaan sitä tuottaa sitä terveyttä ja ylläpitää sitä terveyttä. Äsken näitte vähän niitä miljoonalukuja tuolta Tanelin esityksestä. Laajamittaisten rokotusten hyödyt tulee siis esille sekä yksilö- että väestötasolle, ja rokottaminen on tärkeää ei pelkästään sen yksilön, vaan koko yhteiskunnan kannalta. Ja miksi me rokotamme nyt? Tietysti infektiotaudit ovat olleet se pääasiallinen kuolinsyy, ja etenkin lapsilla, myös Suomessa. Taudella oli ja on edelleen niitä, ihan ikään katsomatta niitä seuraamuksia. Se sairaus voi itsessään olla vakava tai siihen voi liittyä erilaisia vaikeita jälkitauteja. Sairaudesta voi seurata pysyvä vammautuminen tai se voi jopa tappaa. Yksilötasolla rokottamalla vältetään turhaista tuskaa ja kärsimystä. Ja kuten äsken nähtiin Tanelin esityksestä, niin rokotusohjelman rahoitus tulee siis valtion budjetista. Ja meillähän rokotusohjelman rokotteet Suomessa ovat vauvasta vaariin saajillensa maksuttomia. Tämä keskitetty rokotehankinta ja jakelu antaa sitä skaalaetua ja saamme aikaan sitä kansanterveyttä hyvin edullisesti. Ja rokotusohjelma on tosiaan siis tarkkaan harkittu ja asiantuntijoiden arvion perusteella tarjoamme rokotetta joko kaikille tai tiettyjen sairauksien osalta erityisiin riskiryhmiin kuuluville. Tämä tekee sitä, että rokotusohjelman avulla tarjoamme tasapuolisesti sitä mahdollisuutta saada rokotus. Vähennetään sitä eriarvoisuutta verrattuna sellaisen tilanteeseen, jossa ne rokotukset pitäisi kustantaa itse. Ja tietysti tämä maksuttomuus myös tukee sitä rokotuskattavuutta. Ja rokotuskattavuus on hirveän tärkeä asia sillä tavalla, että kun sitä tautia ei esiinny ympärille ja taudille alttiiden määrä on vähäinen siellä yhteisössä, niin sen taudin aiheuttajan leviämisen mahdollisuus pienenee. Rokotetut suojaavat epäsuorasti nimenomaan niitä, joille sitä rokotusta ei ole voitu antaa esimerkiksi iän tai vaikkapa jonkun vasta-aiheen takia. Tai sellaisia henkilöitä, jotka ovat esimerkiksi perustaudin tai sen hoidon takia erityisen alttiita sairastumaan. No toki myös rokotetun oma suoja paranee tämän niin sanotun laumasuojan vaikutuksesta. Kaikki rokotteet eivät suinkaan anna välttämättä ihan sitä 100% suojaa. Ja nyt mennään siihen tämän esityksen ehkä tärkeimpään asiaan, eli mitä me olemme sitten tällä kansallisella rokotusohjelmalla saaneet aikaan. Ja oikeastaan sen voisi kiteyttää tähän diaan, että Suomen kansallisen rokotusohjelman erinomaisen toteuttamisen ansiosta monet infektiot ja tarttuvat taudit sekä niihin liittyneet jälkitaudit, vammautumiset ja kuolemantapaukset ovat hävinneet maastamme kokonaan tai lähes kokonaan. Mutta kun niitä tauteja ja jälkitauteja ja kuolemantapauksia ei nähdä, niin asiat unohtuvat. Niinpä seuraavissa dioissa tulee lyhyt kavalkaadi siihen, mitä ne taudit ovat olleet ja mitä me olemme niiden suhteen saaneet aikaan tällä laajamittaisella hyvällä rokotustoiminnalla, missä keskeisessä osassa ovat olleet totta kai neuvolat, kouluterveydenhuolto, terveyskeskukset ympäri maata. Ja kaikki ne terveydenhuollon ammattilaiset, jotka ovat rokottamisen kanssa tekemisissä, puhumattakaan valveutuneista kansalaisista. Eli joitakin keskeisiä saavutuksia, en pysty esittämään kaikkia, mutta käydään läpi joitakin isompia asioita. Kurkkumätä eli difteria on tämmöinen bakteerin aiheuttama yleisvaarallinen vakava tartuntatauti, ja joka ei nyt tartu ihan niin helposti. Että se tartunta edellyttää läheistä kontaktia sen kurkkumätäpotilaan tai bakteerin kantajan kanssa. Se leviää siis nenäliman syljen tai haavaeritteiden välityksellä ja se aiheuttaa tämmöisen rajuhkon nielutuleduksen. Kurkkumätäbakteeri toki voi aiheuttaa myös ihoinfektioita, mutta klassisessa muodossansa kuva on ehkä juuri tuon näköinen, kun ruudussa näkyy. Eli raju nielutuleduksen ja kaulaturvotus, jotka voivat hankaloittaa ihan sitä hengitystä. Mutta sitten kurkkumätän ne vaarallisimmat asiat tulevat siitä, että se bakteeri tuottaa tämmöistä myrkkyä, toksiinia, joka vaurioittaa elimistöä, muun muassa sydäntä, hermostoa. Ja menehtyminen kurkkumätään on aika suurta. Tämä on nyt infektiotautien sivuilta tämä prosenttiluku, mikä tässä diassa esitetään. Ja miten me ollaan sitten Suomessa torjuttu tätä kurkkumätää, niin sitähän esiintyi 1940-luvulla yleisesti ja 1900-luvulla yleisesti lapsilla koko Euroopassa ja oli rankka tauti. Kattavat rokotukset oikeastaan hävitti kurkkumätän teollistuneista maista siellä 1960-luvun tuntumassa ja
Suomessahan laajamittaiset rokotukset käynnisti tämmöisellä yksittäisellä kurkkumätärokotteella jo 1940-luvulla, ja armeijassa annettiin myös, armeijaan astuville annettiin myös rokotteita. Lapsille perusrokotteeksihan tuli jo tuolloin 50-luvun lopussa tämä DT, WP, ja WP tarkoitti sitä kokosolun hinkuyskäkomponenttia, ja tässä samassa rokotteessa sai siis suojaa myös hinkuyskää ja jäykkäkoristusta vastaan. Sitten meillä on myös muita näitä muutoksia tietysti rokotusohjelmassa, ja nykyään sitten kurkkumätäsuojaa lapset saavat viitosrokotteen ja nelosrokotteen ja sitten myöhemmin annettavan tämän DTAP-tehosterokotteen avulla. Ja tämä kuvio esittää, kuinka kauniisti Suomesta kurkkumätä hävitettiin kattavilla rokotuksilla. Ja meillä hävisi nämä niin sanotut kotoperäiset eli endemiset tartunnat. Ja jo sinne 1960-lukuun mennessä. Ja sitten tuli tämmöistä maailmalla suuntautuvaa takapakkia, eli kurkkumätä yleistyi 1990-luvun alussa siellä, varsinkin tuolla Pohjois- ja Keski-Aasian maissa, Ukraina, Venäjä, siellä suunnalla leviten sitten isoiksi epidemioiksi. Ja tämä heijastui myös hivenen Suomeen. Meillä oli sitten noin 10 vuoden aikana yhteensä kaiken kaikkiaan 14 kurkkumätätapausta, jossa valtaosin tartunnat oli Venäjältä ja kaksi sairastuneista myös kuoli. Mutta vuoden 2001 jälkeen Suomessa ei ole todettu kurkkumätätapauksia. Rokotukset on siis edelleenkin tämä keskeinen osa kurkkumätän torjuntaa, ja tämä rokotehan perustuu siihen, että rokottamalla aikaansaadut vasta-aineet neutraloi sen bakteerin tuottaman myrkyn. Eli se rokotus estää ne vakavat tautimuodot, mutta ei kokonaan estä sitä nielukantajuutta. Ja rokotettukin voi kantaa kurkkumätäbakteeria yhtä lailla kuin semmoinen henkilö, kun tulee sieltä endemiseltä alueelta, ja yhtä lailla sitten, jos ajatellaan tätä sairastettua, se itse sairastettu kurkkumätäkään ei estä mitään semmoista niin kuin uutta tartuntaa varsinaisesti, semmoista nielukantajuutta. Eli perussarja ja tehosteita toki tarvitaan edelleen. Toinen tauti, jota vastaan ollaan ihan menestyksekkäästi rokotusohjelmalla, mitä ollaan menestyksekkäästi torjuttu rokotusohjelmalla, eli jäykkä kouristus. Ja sehän on hyvin yleisesti maaperästä löytyvä bakteeri, bakteerin tuottama myrkyn, eli sen toksiin aiheuttama vakava etenevä yleissairaus. Ja koska tämä on maaperän bakteeri tuottama tila, niin tässä ei nyt se laumaimmuniteetti auta yhtään, vaan jokaisella täytyy olla se henkilökohtainen rokotussuoja, ja sen ylläpito on ihan tärkeää aina ja kaikkialla. Varsin rankka tauti, hoitamattomana tauti, johtaa käytössä katsoen aina kuolemaan, ja tehohoidossakin kuolleisuus on tosi suurta. Ja jälleen kerran tässä on siis sellaisesta rokotteesta kyse, jolla aikaan saadaan vasta-aineet, jotka neutraloivat sitä bakteerin tuottamaa myrkkyä. Ja jäykkäkouristusta on torjuttu sieltä perusrokotuksista aloittamalla ne neuvoloissa lapsille vuodesta sieltä 1957 lähtien. Ja sitten on venty se kehityskaari sitten nykyisiin yhdistelmärokotteisiin. Ja armeijassa myös miehille tätä tarjottiin 1960-luvulta lähtien. Ja sitten ihan tämä DT, eli kurkkumätä jäykkäkouristustehosterokote, on ollut käytössä vuodesta 1989 lähtien. Ja tässähän on erittäin tärkeää myös haavojen ihorikkomia ja eläinten aiheuttamien haavojen ja puremahaavojen huolellinen puhdistaminen. Ja sitten muistetaan aina tarkistaa se, että onko se jäykkäkouristussuoja kunnossa, ja annetaan tarvittaessa se tehosteannos tai täydennetään sitä perussarjaa, jos se suoja ei ole kunnossa. Ja likaisen haavan yhteydessä arvioidaan vielä se antitetanusimmunoglobuliinin tarve. Ja kyllä näin on, että jäykkäkouristus nykyään onneksi on hyvin harvinainen Suomessa, ja meillä ei ole ihan semmoisia tarkkoja tilastoja, koska se ei ole sellainen, enää semmoinen ilmoitettava tauti, mutta vuosittain ehkä on yksi tai ei yhtään tapausta, ja näitä tapausselostuksia voi lukea lääketieteellisistä julkaisuista, ja muutamia ainakin iäkkäämmillä ihmisillä todettuja tapauksia, joilla on joku vastustuskyky heikentynyt tai rokotussuoja vanhentunut tai sitä ei ole kunnolla ollutkaan, niin heitä ainakin on sairastunut. Keskeistä on siis muistaa aina tarkistaa se rokotussuoja haavan ja ihorikon saaneelta ja ikäihmiseltä matkalle lähtijältä, ja suojaan kaikille tarpeen. Poliovirus on erittäin tarttuva hengitysteiden kautta tai saastuneen ruoan ja juoman välityksellä, ja tämä on virus, joka lisääntyy suolistossa, joka valtaosalla sen saaneista on ihan oireeton, ja osalle tulee yleisoireita. Pienellä osalla sitten se virus pääsee eteenpäin ja aiheuttaa siellä vaurioita nimenomaan siellä keskushermostossa ja lihasten toiminnasta vastaavissa osissa, ja osalle ilmaantuu sitten nopeasti kehittyviä halvausoireita. Ja jos tähän menehtyy, niin se useampi johtuu sitten siitä nimenomaan sitä hengityskeskuksen vaurioitumisesta tai lihaseikkoudesta siellä hengitystieelimistössä. Puolet toipuu taudista oireettomaksi tai lähes oireettomaksi, mutta kyllä sitten on sitä vammautumista
riippuen mitä alueita se virus on päässyt affisioimaan niin sanotusti. Sitten on vielä se myöhäispolio-oireyhtymä, joka tulee jopa 60-90% aikanaan polion sairastaneesta. Tämä on myös siis se yleisvaarallinen ilmoitettava tartuntatauti, ja muistiks vaan, mitä se joskus on ollut se tauti. Suomesta tämä polio hävitettiin kattavien rokotusten avulla ja jo 1960-luvulla, ja lukunottamasta sitä 1980-luvun puolivälin pientä polioepidemiaa, niin meillä ei tätä tautia ole näkynyt. Ja tällöinhän epidemian yhteydessä käynnistettiin suun kautta annettavan elävän heikennetyn poliovirusrokotteen antaminen sokeripalassa, ja rokotukset kattovat ehkä noin 95% väestöstä. Ja tuolloin käytössä ollut se tämmöinen inaktivoitu, eli rokote, jossa ei ole mitään eläviä polioviruksia, niin se silloin käytössä ollut rokote vaihdettiin sitten tehokkaampaan, ja sen jälkeen Suomessa ei ole todettu halvausoireisia poliotapauksia. Ja rokotukset on edelleen se keskeinen osa sitä polion torjuntaa, koska tämä rokotehan estää tehokkaasti ne halvausoireiset taudit, mutta ei täysin suojaa sitä tartunnalta. Ja tämä poliovirus voi kiertää väestössä pitkään ennen kuin sitten oikeastaan tämmöisen rokottamattoman halvausoireinen tapaus tuo sen esille. Perusrokotussarja on edelleen tärkeä kaikille niin kauan kuin sitä poliota esiintyy jossain päin maailmaa. Ja tällä hetkellähän on voimassa tämä WHO:n erityissuositus sitten, milloin sitä poliorokotetehostetta tarvitsee, ja maat on lueteltu muun muassa matkailijan terveysoppaassa. Meillä on erillinen polioesitys iltapäivällä, niin sen enempää en mene tähän. Ja THL:n rokottaminen sivustolta löytyy sitten nämä erityisohjeistukset myös. Sitten meillä on vakavat HIV-taudit olleet täällä Suomessa ihan merkittävä taudinaiheuttaja. Tai Haemophilus influenza tyyppi B-bakteeri siis, joka on aiheuttanut näitä HIV-tauteja. Nämähän oli tämmöisiä vakavia hemofilustauteja, muun muassa aivokalvon tulehduksia, kurkukannen alueen äkillistä tulehdusta aiheuttava ja kehon yleistynyttä tulehdusta eli sepsistä aiheuttava taudin aiheuttaja. Ja nämä kaikki oli vielä 1980-luvulla erittäin yleisiä, erityisesti alle 5-vuotiailla pikkulapsilla. Ja tämä kattava HIV-rokotetutkimus, joka edes sitä rokotteen ottamista pikkulasten rokotusohjelmaan, niin nosti meillä sitä rokotuskattavuutta todella hyväksi ja nopeasti. Ja sillä tavalla päästiin vaikuttamiseen asiaan, ja nykyään sitten lapsia suojataan näitä tauteja vastaan HIV-viitosrokotteella, ja erityisessä tilanteessa käytetään sitä erillistä HIV-rokotetta. Mutta tällä rokottamalla ei pelkästään estetä niitä vakavia tauteja, vaan rokotuksella voidaan myös vähentää sitä HIV-bakteerin nielukantajuutta ja sitä myötä vaikuttaa siihen tautien esiintymiseen. Ja nämä vakavat taudit saatiin kuriin rokottamalla. Ne on hävinnyt Suomesta miltei kokonaan. Mutta rokottamisessa ei voi herpaantua, että maailmaltahan nämä taudit ei ole hävinnyt. Tietyn ikäinen aikuisväestö ei meillä Suomessa ole koskaan kuulunut HIV-rokotusten piiriin. Myös aikuinen voi toimia kantajana ja jopa sairastua, vaikka se on harvinaisempaa. Ne joilla suoja on vajaa, joko iän tai perussairauden tai sen hoidon takia, vaikka pernanpoistopotilaat, niin, ja tietysti myös rokottamattomat ovat vaarassa. Että syksyllä just viime vuonna oli lähes hengen vienyt epiglottiitti noin 2 vuoden ikäisellä rokottamattomalla lapsella. Ja näissä infektiotaudissa alkuoireet voi hämätä. Tähän vaikuttaa ehkä vähän niin kuin laryngiitiltä, tämmöiseltä hengitystietulehdukselta alkuunsa, mutta sitten lapsen vointi nopeasti heikentyy. Kannattaa aina tarkistaa se rokotusstatus ja kirjata se ylös ja kysyä sitä, että onko ne rokotusohjelman mukaiset rokotukset annettu ja onko rokotuksissa puutteita. Voittokulku jatkuu rokottamisen osalta. Tuhkarokko, vihurirokko ja sikotauti, jotka eivät ole mitään pelkkiä harmittomia lastentauteja. Käsitellään ihan pikkasen, miten niiden kanssa on rokotusohjelman puitteissa, mitä niiden kanssa on tapahtunut. Vihurirokkohan on tämmöinen viruksen aiheuttama pisaratartuntaan leviävä niin sanottu rokkotauti. Ja siinä on aika lievät oireet sinällänsä itse siinä taudissa, mutta siihen liittyy näitä jälkitauteja, joita voi olla tämmöinen ITP, tämmöinen verihiutaleiden lasku, niveltulehdukset ja aivotulehdus. Mutta että me rokotamme vihurirokkoa vasta erityisesti siksi, että saataisiin ehkäistyä tämä raskauden aikainen vihurirokko, koska se vihurirokkovirus voi aiheuttaa sikiövaurioita erityisesti sen raskauden insikolmanneksen aikana sairastettuna. Ja lapsi voi syntyä tämmöisenä synnynnäisen vihurirokko-oireyhtymän omaavana, ja siihen liittyy eriasteisia vaikeaa kehitysvammaisuutta, kuulovaurioita, sydänvikaa, näkövammaisuutta. Sikotauti puolestaan on tämmöinen herkästi hengitysteiden kautta leviävä virus, joka aiheuttaa sylkirauhastulehduksen, mutta sitten siihen liittyy myös jälkitauteja, joita ovat aivokalvon tulehdus jopa joka kolmannelle,
aivotulehdus tai sitten joko toispuolinen tai molempuolinen kivestulehdus pojilla tai miehillä. Murrosiän ohittaneillahan on suurempi riski tähän kivestulehdukseen. Tuhkarokko puolestaan on sitten erittäin herkästi tarttuva virusinfektio. Ja siihen liittyy sitten sekä lievempiä että monia vakavia jälkitauteja. Tietysti jos vähällä pääsee, niin tulee vain välikorvan tulehdus, keuhkoputken tulehdus, mutta sitten voi tulla jo keuhkokuume, joka voi viedä jopa sairaalahoitoon. Aivotulehduksia noin yksi tapaus 1000-2000 sairastunutta kohden. Ja tästähän tietysti, että jos selviää hengissä, niin osalle jää pysyviä vaurioita. Ja sitten on se SSPE, joka on semmoinen harvinainen vakava myöhäiskomplikaatio, joka tulee useiden vuosien viiveellä ja johtaa vammautumisen kautta aina kuolemaan. Ja tuhkarokko on tietysti tavallinen se pikkulasten kuolema-aiheuttaja kehitysmaissa, mutta myös kehittyneissä maissa epidemioiden yhteydessä aina raportoidaan kuolemia. Miten näitä kaikkia MPR-tauteja, niiden jälkitauteja niin sanotusti on torjuttu, niin meillä on aloitettu ensiksi näillä yksittäisillä rokotteilla tämä rokottaminen. Mä en käy tätä diaa sinällänsä mitenkään tarkasti läpi. Tämä esityshän tulee sitten verkkoon myöhemmin, että tätä voi selata ja tarkistella sieltä. Mutta sitten varsinaisesti 1982 lähtien meiltä on jo käytetty MPR-rokotetta rokotusohjelmassa ja meillä on ollut siis se kahden annoksen ohjelma alusta alkaen ja tehtiin kaikenlaisia catch-up-rokotuksia koululaisille ja meillä oli sairaanhoito-oppilaitosten rokottamista ja oli asevelvollisten rokottamista ja näin poispäin. Ja Suomi hävitti sitten ensimmäisenä maana maailmasta 1990-luvulla niin sanotut kotoperäiset tartunnat eli endemisen esiintyneet tuhkarokon, vihurrokon ja sikotaudin. Ja samalla hävitettiin sitten näihin tauteihin liittyneet hengitysteiden tulehdukset, korvatulehdukset, keuhkokuumeet, kuumekouristukset, kouristukset, aivokalvon tulehdukset, aivotulehdukset, vastasyntyneiden vihurirokkooireyhtymä, kuolemantapaukset ja SSPE:t. MPR-tauteja on torjuttava edelleen, että toki meillä iso osa väestöstä on suojassa MPR-taudelta sen takia, että he ovat itse sairastaneet lapsena nämä taudit ennen näitä laajamittaisia rokotuksia. Mutta sitten meillä on se 1960-luvun puolella, varsinkin sen loppupuolella ja 70-luvun alussa syntyneillä se rokotussuoja voi olla vajaa sen takia, että he eivät ole itse saaneet välttämättä sitä koko suojaa ja sitten he eivät myöskään ole sairastaneet näitä tauteja, kun se viruskierto väheni. Muistetaan, että se MPR-rokote on maksuton myös aikuisille. Ja jos ei ole sitä kahden rokotusannoksen antamaa suojaa eikä ole sairastunut tauteja, niin rokotussuoja tulisi täydentää. Ja kyllä me on pystytty pitämään onneksi Suomessa nämä MPR-taudit aika lailla hyvin kurissa. Pitkälti sen ansiosta, että lasten rokotuskattavuus on erittäin korkea Suomessa ollut hyvin pitkään. Meillä on oikeastaan näitä tauteja lähinnä yleensä satunnaisina tapauksina ja ulkomailta tuotuina. Ja tarkemmin mennään sitten tuhkarokko- ja MPR-asioihin sitten iltapäiväluennossa. Mutta yksikin tämmöinen tapaus tuhkarokosta esimerkiksi, niin käynnistää heti sitten tämmöiset tehokkaat selvitys- ja tarvittavat torjuntatoimet. Sitten ihan näitä viimeaikaisimpia saavutuksia, että rotaviruspuolelta, joka otettiin rotavirusrokoteohjelmaan 2009, niin jos ajatellaan sitä rotavirusinfektiota, niin sehän on varsin tarttuva tauti, koska siellä ulosteessa on jopa se 100 miljardia virusta yhdessä ulostegrammassa. Ja vielä sitä erittyy aika paljon siellä oireiden loppumisen jälkeenkin sinne ulosteeseen, niin tämä on ollut myös tämmöinen hyvin tarttuva tauti. Ja ennen kansallisen rokotusohjelman rokotuksia, niin se oli tämmöinen varsinainen ripuliepidemia aiheuttaja, varsinkin kevättalve ja kevääseen painottuvia ripuliepidemioita oli Suomessa. Ja lähes kaikki lapset on niin kuin sairastanut tämän joko ihan semmoisen sairaalahoitoon johtaneen voimakasoisen ripulitaudin tai lievemmän virustaudin yleensä sinne kolmanteen tai viimeistään viidenteen ikävuoteen mennessä ennen kuin tämä rokote otettiin rokoteohjelmaan. Eli meillä oli semmoinen varsin suuri tautitaakka rotaviruksen aiheuttamana. Ja sitten kun rotavirusrokote otettiin se kansalliseen rokotusohjelmaan, niin näin me heti oikeastaan siitä ne hyödyt, että nämä sairaalahoitoiset rotavirustautitapaukset väheni 80%, samoin kuin itse asiassa nämä rotavirusripulin takia tehdyt poliklinikkakäynnit vähenivät 80%. Ja sitten vielä kaikki tämmöiset alle yksivuotiaiden vuodeosastohoitoa vaatineet, mitkä tahansa akuutit ripulitaudit väheni puoleen jo ensimmäisenä siinä rotaviruskautena sen jälkeen, kun rokote otettiin ohjelmaan. Ja tämä niin kuin kuvaa sitä, kuinka sitten paljon on sitä tautia semmoisena piilossa siellä muiden nimikkeiden alla. Myöhemmin sitten kerrotaan vähän lisää tämän tuloksista meidän verkkosivuilla, että kannattaa seurata, että sitten kun tämmöinen iso tutkimus tässä saadaan valmiiksi. Sitten vielä käsitellään lyhyesti näitä vakavia pneumokokkitauteja. Meillähän tämä
pneumokokkikonjugaattirokote otettiin sinne pikkulastenohjelmaan vuonna 2010. Käytännössä rokotukset alkoi syksyllä. Ja sitä ennen niin pneumokokkibakteerit oli tämmöisiä merkittäviä vakavien infektioiden aiheuttajia. Ja ennen rokotteen ottamista tosiaan sinne ohjelmaan, niin meillä oli noin 50 aivokalvon tulehdusta, noin 700 verenmyrkytystä vuositasolla tämän taudin aiheuttamana. Ja nämä oli siis nyt niitä labravarmistettuja, että siellä oli paljon sitä tautitaakkaa, niin kuin Taneli vähän viittasi tuossa esityksessänsä, mikä ei niin kuin oltu kiinni saatua tautitaakkaa. Mutta että näistä, tosiaan näistä kiinni saaduista tapauksistakin, niin noin 100 oli alle 5-vuotiailla lapsilla. Että ja nämä pneumokokit toki tietysti aiheuttaneet vakavien, eli niin sanottu invasiivisten tautien lisäksi, niin myös tavanomaisempia keuhkokuumeita, poskion tulehduksia ja välikorvan tulehduksia. Varsin merkittävä tautitaakka myös sillä puolella. Ja tämä niin PCV-rokote, jolla me torjumme sitä nimenomaan niitä vakavia pneumokokkitauteja, niin se on erittäin tehokas niitä vastaan, mutta se estää myös sitä kantajuutta ja tätä kautta saadaan sitten sitä tämmöistä tavallaan niin kuin lisäsuojaa sinne väestölle. Ja mitä me sitten saatiin sillä aikaan, sillä rokotusohjelman ottamisella, niin nämä pienten lasten vakavat pneumokokkitaudit on vähentynyt sen jälkeen merkittävästi. Eli siellä oli 80% vähenemä niissä vakavissa taudeissa, kun verrattiin rokotettuja lapsia samanikäisiin lapsiin ennen rokotusohjelman aloittamista. Ja tosiaan kun näillä saadaan aikaan tällä rokottamalla sitä laumasuojaa, niin sitten tämä rokote vähensi sitä vakavaa pneumokokkitautia myös 50% niissä rokottamattomissa 2-5-vuotiaissa lapsissa sen rokotusohjelman aloittamisen yhteydessä, kun sitten verrattiin niitä samanikäisiin lapsiin ennen rokotusohjelmaa. Näin. Tässä olisi oikeastaan tämmöinen katsaus nyt siihen, mitä keskeisiä asioita ollaan Suomen rokotusohjelmalla saavutettu. Ja salin kello on noin 2 minuuttia edellä, joten mä olin suunnitellut, että jos aikaa jää, niin näytän teille vielä vähän tämmöisen globaalin näkökulman näihin rokotuksiin. Et meillä 1980-luvulla niin koko maailman lapsista niin elintärkeät rokotteet sai vain noin 20%. Ja nyt vuonna 2012 niin jo 83% lapsista on varsin hyvin maailmalla suojattu. Ja isossa mittakaavassa niin äidin ja vastasyntyneiden jäykkä koristuskuolemat on vähentynyt 93% 1980-luvun lopun lukuihin verrattuna. Poliotapausten määrä on laskenut yli 99% 1990-luvun lopusta. Ja sitten nämä tuhkarokokuolemat pikkulapsilla niin on vähentyneet merkittävästi ja rokotuksilla on pelastettu arviolta 14 miljoonaa lapsen henki. Joka vuosi WHO:n arvion mukaan 2-3 miljoonaa lasta pelastetaan rokotusten avulla. Mutta vieläkin noin joka viides lapsi jää ilmasta rokotusten antamaa suojaa ja 1,5 miljoonaa lasta arviolta kuolee tauteihin, joita vastaan on jo olemassa rokote. Jokainen meistä voi kyllä kantaa kortensa kekoon maailman lasten rokottamisen puolesta, että muistamme, että se vesiruokarokotukset ja koulutus on ehkä se paras konsti siihen. Ja tässä näkyy nyt Unicefin toimintaa tuolla, miten kylmäketjukuljetukset hoidetaan erilaisissa tilanteissa. Mutta varsin halpaa, nyt kun joulu jo kohta lähestyy, niin en voi olla puffaamatta, että löytyy siis tällaisia lahjoja, kun 50 lasta rokotetaan tuhkarokkorokotteella. Hinta muistaakseni 11 euroa lahjakortti. 50 lasta rokotetaan mittavasti laajasti kattavilla rokotuksilla. 21 euroa pikkuhinta. Kiitos muun puolesta.